Eli tutkimusdatan hallinnasta, suunnittelusta ja tuulityökalusta. Tutkimusprojektin näkökulmasta tutkimusdata tarvitsee suunnitelman, jotta se datan käyttö olisi jouhevaa siinä tutkimuksen aikana. Varsinkin jos siinä projektissa on enemmän kuin yksi henkilö, niin silloin on aina hyvä suunnitella. Mutta myös yhden henkilön projekteissa on hyvä suunnitella, mitä on tekemässä etukäteen, ettei tule niitä sille ups, ai niin tämäkin olisi pitänyt muistaa kerätä tämä data, ja ups, niin tämä data olikin semmoista, että mä en voi julkaista sitä väitöskirjassa tai muuta, että se suunnitelmia on. Ja meillä aika paljon, meillä on tutkimusdatan palvelu tuolla, niin monesti ne kysymykset, jotka meille tulee, liittyy tähän, että ei ole suunniteltu. Ja sitten lopussa ollaan ongelmissa, jos halutaan vaikka PLOS ONEissa julkaista, niin se data pitääkin aukaista ja siinä kohdassa se onkin aika iso juttu. Eli suunnitelma tarvitaan. Ja erityisesti suunnittelulla varmistetaan tämän datan dokumentoinnin laatu, että se on alusta asti tasapaksua. Yhtä hyvää ja se on kaikkien dokumentoitu, mitä tarvitsee. Ihminenhän muistaa sillä, ja joku sanoi, että 3 viikkoa muistaa, että mitä mikäkin niin kuin failinimi tarkoitti. Joku sanoi, tutkija sanoi, että 3 tuntia hänellä on se. Eli kun hyvin dokumentoi, niin löytää ne datansa, mitä on tehnyt ja tuottanut ja vaivaa nähnyt. No, sitten voidaan niin kuin varautua suunnittelulla tähän datan säilyttämiseen ja käsittelyn vaatimiin kustannuksiin. Nykyään monet rahoittajat rahoittaa tätä. Eli jos suunnittelee tätä, voi hakea siihen rahoitusta. No, suunnittelemalla tietenkin varmistetaan dataa eettinen turvallinen käyttö. Tämä on ihan normaalia, eettiset toimikunnan luvat tarvitaan ja muuta, ja siellä tarvii olla joku suunnitelma. Yhä laajempia suunnitelmia datankin osalta pyydetään. No sitten suunnitelma on hyvä olla, niin että tiedetään kuka saa ja kuka voi käyttää dataa, ja tiedetään kenellä on oikeus hävittää data. Että yhä on silleen, että ihmiset on lähtenyt eläkkeelle ja sitten siellä dataa on jossain ja sitten ei tiedä, kuka saisi sen hävittää. Niin sitä pitää säilyttää loputtomasti joitakin datoja. Niin olisi hyvä olla tietoa, että kuka saa hävittää tämän kaapillisen näitä papereita. Ja sitten suunnitelman avulla voidaan varautua datan avaamiseen. Eli siinä alussahan se pitää lähteä se ajatus, että tämä tullaan joskus avaamaan. Mä aina puhun tutkijoille siitä, että tutkimuksen avoimuus on sitä, että se avoimuus itselle on tärkeä omalle tutkimusryhmälle, että me ymmärretään ja meidän laitos tuntee sen. Ja sitten vasta sen jälkeen ruvetaan miettimään muuta maailmaa. Mutta se, että jos on miettinyt sen oman tutkimusryhmälle avoimelle ja omalle tutkimusyhteisölle avoimeksi, niin sen jälkeen enää hirveästi tarvitse miettiä sitä muuta maailmaa. Ei tarvitse enää lisätöitä juuri tehdä. Eli se on se vanha sanonta, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, niin se pitää paikkansa tässäkin, vaikka olisi aina niin hirveän kiva lähteä ryntämään niitä datan keruuseen ennen kuin on miettinyt, että mitä kerää, miten sen dokumentoi ja oliko minulla itse asiassa lupa käyttää tätä dataa. Mutta suunnitellen, niin pieni ponnistus siinä alussa niin auttaa sitten aika pitkälle. No sitten taas rahoituksen haun näkökulmasta. Suunnitelmalla osoitetaan aivan samoja asioita kuin tutkimussuunnitelmallakin. Eli kun tehdään aineistohallintasuunnitelmaa, niin silloin sillä osoitetaan, että tunnetaan olemassa olevat datat, eli ei olla tekemässä päällekkäistä työtä. Eli osataan tehokkaasti käyttää olemassa olevia tietoaineistoja, joista tutkimusdata on yksi osa. Ja sitten osataan kertoa, että meillä on omaa aikaisempaa dataa, eli tutkimuksen potentiaali suhteessa kilpailijoihin on hyvä. Eli ei tarvitse piilotella, että meillä on itse asiassa ne datat jo valmiina, vaan mieluummin niin päin, että meillä on ne datat jo valmiina, mitä kannattaa rahoittaa. Ja sitten taas pystytään osoittamaan, että syntyvästä ja tutkimusdatasta osataan pitää huolta, että ne rahat ei mene hukkaan, että syntynyt data pystytään hyödyntämään hyvin. Siinä on se laadunvarmistus mukana ja sitä voidaan käyttää sen takia, joka moneenkin muuhunkin käyttöön kuin siihen alkuperäiseen tarkoitukseen. Ainakin se laadunvarmistusosuus on kuvattu siinä aineistohallintasuunnitelmassa. Eli data ei ole häviämässä tai muuttumassa luku- tai käyttökelvottomaksi ihan kovin nopeasti. No, sellaistahan rahoittajan kannattaa rahoittaa. Ja sitten taas käytettävän datan omistajuus on selvä. Et siinä ei tule ongelmia tai riitoja julkaisuvaiheessa tai muussa. Eli datan käyttö on varmasti mahdollista.
Ja sitten toisaalta nykyään just Suomen Akatemiakin haluaa tukea sitä, että syntynyt data hyödyttää myös muita. Eli data voidaan jakaa jollakin tavalla. Ei välttämättä avoimesti, mutta esimerkiksi tutkimusluvalla tai eettisen lupakäytännön läpimenneenä. Ja aina tämä syntynyt data, jos se voidaan jakaa, niin se parantaa osaltaan tutkimuksen vaikuttavuutta ja synnyttää tutkimus- ja yritysyhteistyötä. Ja esimerkiksi nyt Horisont 2020 hakemuksissa saa jopa 3 pistettä saattaa mahdollisuuksissa on mahdollista saada tässä tutkimuksen vaikuttavuuteen lisää, jos jakaa datansa, että se on nähty tuolla komissiossa se on nähty tämä potentiaali kyllä erittäinkin selvästi. Sitä on löytyy googlaamalla juttu kyllä, että mitä kannattaa sinne hakemukseen kirjoittaa, että saa ne 3 pistettä. No Tuuli-projektista sitten taas, niin meillä on tarkoituksena kehittää Suomen tutkimusorganisaatiolla yhteinen työkalu näiden datahallintasuunnitelmien laadintaan. Suomen Akatemiahan käyttää tästä samasta asiasta sanaa aineistohallintasuunnitelma, mutta samasta asiasta on tosiaan kysymys. Ja tässä projektissa me toimitaan käyttäjälähtöisesti, eli tutkijat on otettu mukaan heti alkuvaiheessa suunnittelemaan tarpeita ja nyt tässä vaiheessa testaamaan työkalua. Ja me on siis valittu olemassa olevista työkaluista paras mahdollinen Suomen tutkijayhteisön käyttöön, ja se on avoimen lähdekoodin ratkaisu. Tuulia voidaan seurata Wikissä, se on kokonaan auki, ei tarvitse salasanoja. Ja sitten meillä on 4 alatyöryhmää, ohje, käyttäjäväline ja vertaistukiryhmä. Ohjeryhmä on miettinyt ohjeita, käyttäjäryhmä hoitaa käyttäjätestausta ja haastatteluja, ja välineryhmä tätä välinekeskeistä mietintää. Vertaistukiryhmä on sellainen ryhmä, joka niin kuin näiden mukana olevien organisaatioiden kanssa mietitään yhdessä, että mitä tukipalveluita tämän välineen käyttö sitten edellyttää organisaatioissa. Meillä on yli 40 henkilöä 16 tutkimusorganisaatioista mukana ja Oulun yliopistossakin on väkeä oikein kivasti aktiivisesti mukana järjestämässä vaikka noita työpajoja tämän jälkeen sitten osa heistä. Meillä rekrytoidaan koko ajan lisää väkeä ja toivotaan, että meillä olisi vielä enemmän aikaa siihen rekryämiseen, mutta toivotaan, että niitä tulee nyt, kun me saadaan se julkaistua. Ja me olemme Twitterissä DMP-tuuli-hashtagillä. Eli tässä on näitä kuvia näistä. Tämä on minusta nämä kuvataulut aina kivoja, mutta kohta se tulee niin täyteen, että mä en voi enää tätä näyttää. Mutta täälläkin on Luke. Tunnistan Luken tuolta. No niin, esiselvityksiä tehtiin tässä projektissa, eli me mietittiin, minkälaisia tarpeita tutkijoilla on tähän suunnitteluun ja sitten tai minkälaisia ohjeita rahoittajat antaa, ja sitten käyttäjäryhmä mietti tutkijoiden tarpeita, ja sitten me katsottiin näitä välineitä. Tämä oli hirveän mielenkiintoinen projekti, koska tässä on ollut paljon tutkijoiden kanssa ollaan saatu pitää työpaloja ja jutella, ja kyllä se on selvinnyt, että tämä aineistohallintasuunnitelmat on monille vähän uusi juttu, kun taas toisille se on ihan selvää pääsille lihaa, että tämä on ihan selventä, niin tyk tyk tyk, ja hänellä on tämmöiset valmiit pohjat, ja aina hän on tehnyt näin, ja enää AIDS on pyytänyt näitä jo 15 vuotta, ja näin, mutta niitä ei ole monta. Että aika monelle tämä on niinku uutta. Ja sitten ne, joille tämä ei ole uutta, ne on ihan, että miten tämä voi olla mukaan uutta. Ja sitten ne, joille tämä on uutta, ne miettii, että miksi ihmeessä näitä tarvitaan. Että siltä kaikki siltä väliltä on niinku tavattu. Pitäisi saada ne enää AIDS-tutkijat kertomaan teille, että kyllä se on hieno juttu. Aineistohan on suunnitellut. No niin, tekninen alusta. Otetaan tuolta UK:sta, koska siellä on valmis olemassa. Niitä on itse asiassa kunnollisia, välineitä on 2, ja toinen oli UK ja toinen oli USA, ja me ei voida datajuttuja laittaa USA-palvelimelle. Mutta hyvä uutinen on se, että ne on yhdistymässä vielä nämä 2, eli molemmista saa hyvät puolet tulevaan. Eli käytännössä me ei olisi tarvinnut käyttää aikaa valitsemiseen, kun ne on kuitenkin yhdistymässä. Mutta tällaista se projektit aina on, että se on nyt sitten, valittiin hyvä, ja onneksi USA-lainen on yhdistymässä tähän UK-versioon. Tämä väline räätälöidään suomalaisia tutkimusorganisaatioita varten, eli se on se sama väline, mutta se on meillä vaan oma suomalainen käyttöliittymänsä siihen. Tosin siis se on englanninkielinen,
Että meillä on vain yksi kieli siellä tuulissa, eli se on englanti. Me ei käännetä näitä erikseen, koska tutkijat kuitenkin kirjoittaa nämä suunnitelmat englanniksi. Ja välineen nimi on DMP-tuuli, ja se on jo testikäytössä osoitteessa www.dmptuuli.fi. Ja organisaatioiden kannattaisi nyt tehdä sitä räätälöintiä itse, koska tutkijoilla ei ole aikaa etsiä niin sitä yleisistä ohjeista se, että mitkä se meillä täällä Oulussa on ne ohjeet, että mille meidän piti laittaa ja minkälainen se meidän datapolitiikka oli, että mitä meidän datapolitiikka sanoo, että tähän piti vastata. Ja noissa hallintasuunnitelmissa on aina hyvä viitata datapolitiikan kohtaan, se näyttää niin kuin pätevältä. Niin sinne voi laittaa niitä, että tähän kohtaan laittakaa tämä. Ja niin kuin, että tämä työkalu mahdollistaa sen, että tutkijat saa sellaiset ohjeet, kun ne oikeasti tarvitsee, eikä sellaiset ylimalkaiset yleiset. Ja me tehdään yhdet yleiset kansalliset tässä, mutta sitten taas toisaalta mukana olevat projektit sitten on innostettu heitä tekemään näitä organisaatiokohtaisia. Me ollaan HY:ssä jo yhdet tehty ja sitten lisää tehdään. Siinä katsotaan kohta. Eli tässä on se työkalu, näyttää tällaiseltä. Ja tuosta rekisteröityminen käyttäjäksi tapahtuisi tuosta sign up. Toistaiseksi siinä ei ole hakatunnistautumista, kun siinä on sellainen ongelma, että jos ihmiset vaihtaa organisaatiota, niin hakat ei linkitykään toisiinsa ja sitten olet tehnyt salaisen suunnitelman, niin sä et pääse enää siihen takaisin. Niin sen takia tässä on tämmöinen toistaiseksi tällainen. Katsotaan, jos se haka saataisiin toimia sille, että se siirtyisi mukana organisaatiosta toiseen tai saataisiin jotenkin hoidettua. Mutta nyt se on todella helppo rekisteröityminen tuohon. Sitten toisaalta se on aina sama kuin siirtyy paikasta toiseen. No se suunnitelmien luominen tapahtuu tälleen, että valitaan ensiksi rahoittaja tai sitten tuossa ylhäällä on tuommoinen geneerinen suunnitelma ja se on mitä me on Tuulissa tehty. Eli sen voi tehdä silloin, jos tekee itsellensä aineistohallintosuunnitelman tai omalle projektille, niin voi ottaa sen. Tai tuosta voi valita tuon rahoittajan, sitten oman organisaation tai jos ei siellä ole omaa organisaatiota, niin saa ne yleiset ohjeet. Ja sitten tuohon olisi tavoitteena sitten tulla vielä sitten erilaisia alakohtaisia ohjeita, koska niin kuin tiedetään, tutkimusalat eroavat hyvin paljon toisistaan. Niin on tavoitteena, että nyt tähän saataisiin sitten vähitellen tehtyä myös alakohtaisia ohjeita, että se olisi sillä tavalla, kun nyt me huomattiin, niin kuin ihan sanatkin oli sille, että jotkut ei ymmärtänyt sanaa metadatastandardi. Ja me vaihdettiin sanaksi documentation. Ja sitten kun joku fyysikko katsoi sitä documentation, saatte, että se oli niin epäselvä ja aivan liian ylimalkainen sana, että jos sinä olisi lukenut metadata standards, niin hän olisi heti tajunnut. Mutta kun tässä lukee joku dokumentointi, niin hän ei ymmärtänyt. Mutta sitten taas, oliko ne kirjahistorialla, niin metadata standards oli niin kauhea sana, että se piti heti poistaa. Että eri alojen ohjeita voi tänne laittaa ja laitokset voi tehdä omia ohjeita ja se voi vain tuosta täppästä sitten päälle, että minkä ohjeen haluat näkyviin. Ja me ollaan ajateltu tehdä semmoinen niin kuin helppolukuinen ohje, kun tuollainen, mikä me on nyt tehty, olettaa, että tutkija on ollut tutkija. Mutta nyt me ajateltiin, että tehtäisiin joku semmoinen niin kuin kandigradutasoiselle, että ei vielä osaa, että semmoinen, sillä ehkä saa rahaa niillä ohjeilla, mutta että niillä pääsisi niin kuin gradun läpi. Niin. Se, että tuo on mahdollistaa sen, että tehdään ohjeita ja tuosta voi valita ne tutkijalle sopivat ohjeet. No, tämä on ihan siis yksinkertaisesti täytetään lomaketta. Tuolla on kysymyksiä, mitä pitää ja sitten ohjeita voi klikkailla tuolta sivusta. Siinä on nyt tätä on Horisont-ohje, niin siinä on Helsingin yliopisto-ohjetta ja sitten siinä on linkkejä niille, joille tämä on uudempaa, niin voi katsoa. Ja sitten siellä on aina tuommoinen linkki meillä tuonne tukeen, eli jos on jotain kysyttävää muuta, niin voi kysyä datahallintaan mitä vaan tähän suunnitelmaan liittyvää tuosta noin. Ja sitten kommentoida voi, eli meillä Helsingin yliopistossa voi lähettää se aineistohallintasuunnitelma ennen kuin haluaa lähettää se EU:lle, niin tuonne datatukeen, niin sieltä lukee ihminelle läpi ja katsoo niin kuin pahimmat sieltä pois ja ehdottaa niin kuin jotain, jos siellä sattuisi olemaan jotain sellaista, mitä ei kannata olla. Ja silloin se kommentointi tapahtuu tuolla ohjeen vieressä, on tuollainen share note, niin sinne voi laittaa sen niin kuin notin.
Tätä voi jakaa, eli voi kirjoittaa yhdessä, että sinne voi vain laittaa niin kuin sähköpostia ja kertoa, että minkälaiset oikeudet antaa editointioikeudet tai lukuoikeudet tai ihan co-ownerit. Sähköposti tulee sitten ihmiselle, kenelle vaan, ja jos ei se ole rekisteröitynyt aikaisemmin, niin sitten hän vaan rekisteröityy. Ei tarvitse olla mitenkään yliopistossa töissä tai mitään. Sinne pääsee. Tuolla ylhäällä näkyy tuollaisia plain details, nuo täpit, niin tuossa näkyy, että näitä suunnitelmia pohjaa voidaan tehdä erilaisiin projektiin, niin kuin eri vaiheisiin. Tuo initial on se ensimmäinen vaihe, joka pyydetään horisontista 6 kuukautta rahoituksen myöntämisen jälkeen, sitten on keskivaihe ja sitten vielä final review. Ja tuo final review se on sellainen lopullinen, että mitä oikeasti tapahtui, niin sen voi, jos on semmoinen data, että se laitetaan semmoiseen data-arkistoon, jossa laitetaan monenlaisia datoja samaan, niin voi laittaa sinne sitten niin kuin metadataksi sen dokumentin, että näin se on kerätty. Ja sillä tavalla, että se on niin kuin osa sitä datan dokumentointia, sitten tuo viimeinen versio. Eli kaikki nämä aineistohallintasuunnitelmat ei ole suunnitelmia. Osa on tällaisia oikeasti raportteja siitä, että mitä on tehty ja mitä on tapahtunut, miten asiat on mennyt. No sitten tämä suunnitelma eksportoidaan vaan, tuosta voi valita, että mistä muodossa. Ja useimmilla rahoittajilla se on niin kuin yksi liite, joka lisätään sinne rahoitushakuun. Eli se ei ole osana tutkimussuunnitelmaa. Tutkimussuunnitelmaa voidaan tästä viitata, mutta ei tehdä niin kuin, se ei ole osana tutkimussuunnitelmaa. Suomen Akatemiahan toistaiseksi poikkeaa tästä. Meillä on nyt olla juteltu, että voi olla, että se muuttuu, mutta katsotaan miten se menee. Tuulin käyttöönoton aikataulu on tällainen, eli nyt meillä on se tuolla jo testikäytössä ja sitä voi käyttää, ruveta heti käyttämään, mutta siinä tulee muuttumaan jonkun verran ohjeita ja muuta. Tietenkin horisonttia, jos olette tekemässä hakemusta, niin ei se horisontti ole nyt tänä vuonna muuttamassa. Horisont vaihtaa sitä pohjaa, kun ne vaihtaa siellä EU:ssa sitä pohjaa. Ilmeisesti reilun vuoden päästä on semmoinen siellä tulossa, mutta että niin se sitten jatkossakin menee, että me pidetään sitä yllä sit sellaisena kuin ne rahoittajat sitten aina muuttaa niitä pohjia. Ja ohjeita tehdään siellä ensimmäiset ja nyt sitten on tarkoitus, että ala- ja aineistotyyppikohtaisia ohjeita niin ruvetaan tekemään joukolla. Ja lisätietoa löytyy tuolta Wikistä. Tai sitten meidän projektitoimistolta, jonka nimi on Tuulitoimisto. Eli mä olin projektipäällikkö, Minna tuossa voi heiluttaa, Minna on koordinaattori ja Jari tuolla noin on sihteeri, että kenelle vaan voi kysyä meiltä sitten. Kiitoksia.